kolmatta kertaa jo ranskalainen tämän voittamaan kilpailun aikana. Tähän mennessä yksi onnistuminen, yksi epäonnistuminen. Texier ratkaisee! Alexandre Texier ratkaisee Kalpalle voiton todella hienolla maalilla. Texier tekee Kalpan molemmat osumat tässä voittomaalikilpailussa. Ja niin vain se suuri savolainen kokoontuminen, se vaihtuu suureksi savolaiseksi ryöstöksi Helsingin lauantai-illassa. Kalpa 2 pistettä, IFK 1 piste. Hyviä osa-alueita Kalpalla on kehittymässä tässä pelissä. Ne lähtee oikeasti vähän viisikko pelaamiselta takamatkalta. Viivalle Lappalainen. Ja homma pyörii Kalpalta. Nuutinen vetoasemaan ja ampuu maaliin. Sieltä maskin takaa ampuu ylivoimalla Mikko Nuutinen ja verkot tötterölle ensimmäistä kertaa Kuopion perjantai-illassa. Liikuttaa siitä hyvin luosta Wilsonille. Wilson levittää Texierlle. Texier kaventaa keskilaukua maalin! Sieltä ranskalaisen pehmeät kädet käyvät. Alexandre Texier. Ja Kalpa kaventaa pelin 1-2 ja se on kyllä kuopiolaisille todella tärkeä osuma tähän, kun vajaa 6 minuuttia toista erää pelattu. Texien kauden avausmaali. Häneltä menivät alkukierrokset loukkaantumisen takia pois. Tässä hienot harhautukset siihen keskelle ja laukaus. Se menee kyllä larmilta. Katsotaan tästä vielä kuvakulmasta. On tunnettu homma, että niillä mennään kenet on saatavilla. Tässä on paikka ja yläriman ampuu Mikko Nuutinen. Siinä on paikka nostaa Kalpa mukaan, mutta edelleen pysyy kuin noiduttuna tuo. Tästä vielä nähdään uudestaan. Kyllähän se maali muuten on. Texien laukaus. Leskinen. Löytääkö väylän maalille? Gröndal ja Gröndal! Vanhassa kotihallissaan Ari Gröndal rokottaa kotkapaitoja ja pistää tämän pelin 3-3. Ja nopea Ahti Oksasen levitys kohti Jonatan Tanusta, mutta Tanuksen mailla karkaa kuitenkin väärällä hetkellä. Texier pelaa maalin kolmalle ja nyt on Kalpalla paikka! Ja kiekko käy myöskin maalissa! 0-1 on Lappeenrannan valotaululla ja maalitekijänä on Kalpan joukkueesta Eetu Luostarinen. Alexandre Texierille viivaan, sitten puolen vaihto Otto Leskinen, palautus Texierille, jonka veto lähtee, kiekko pelattavana ja se on maalissa! Joten nyt onnistuu Kalpa iskemään ylivoimalla 13 sekuntia. Ja tässä ei ole Frans Tuohimaalla kyllä minkälaisia mahdollisuuksia nähdä, mistä päin kiekko on tulossa. Vielä kerran yhdestä kuvakulmasta. 4-2 Lappeenrannan. Ja Leskinen, kaikki potentiaali siihen on ja ihan koko ajan kuva taustalla. Kaksikko toisiaan nykii, mutta Jokinen maali eteen. Siellä on Texierin paikka ja kiekko reppuun ja Kalpa on pelissä mukana. 1-2 lukemat muuttuvat tulostaululle ja siinä on nyt Grenoble-mies näyttää pelimiehen taitonsa. Sisäsyrjällä ja ei tuuletuskaan ole pöllöppi. Lukemat ovat taululla 1-2. Tempässä Palve joutuu vaikeuksiin. Vahva paine Kalpalta kimppuun. Kiekko ryövätään ja sen jälkeen Alexandre Texier. Tommi Jokiselle syöttöpiste tähän maaliin. Kalpan toinen vetäjä on Alexandre Texier. Ei yhtään maalia nähty toistaiseksi voittomaalikilpailussa. Ja ranskalainen tulee oikeastaan pitkin, vetää ja menee maaliin! Jalkojen välistä pomppii kiekko maaliin ja Texier vie Kalpan voittomaalikilpailussa johtoasemaan 1-0. Tästä tilanne vielä uudestaan. Puikkoihin pistää ja sieltä se molempien jalkojen kautta elähtää sisään. Onpas todella tap tilanteita tässä tuomaristolla nyt pelin alussa tuomittavana eri osa-alueilla. Texier ottaa kiekko, antaa syötön viereen, hyvä puolenvaihto, tulee kutia maali! Onpas kerrassaan komea maali, minkä ampuu Frank Ymer tässä pitkästä loistavasta puolenvaihdosta. Ja sieltä pääsee ylivoimalla iskemään Kalpan lukemat 1-1. Pitkä puolenvaihto tulee ja kolmas ylivoima sanoo toden. Frank Ymer iskee kiekko reppuun ja siitä Gröndal vastaa Körkkohtila. On kyllä sellaista kamppailumeininkiä tällä hetkellä kaukalossa, että nyt on otettu viimeistään työhaalarit esille. Texierin loistava vapauttava syöttö yksin läpi ja maali! Siellä lepää 3-2. Texier on liigan luisteluvoimaisempia pelaajia. Sitten lähtee kun tykisyystä ranskalainen liikkeelle ja suorasta luistelusta Kuti lähtee maaliin ja peli on puolen minuutin päässä puolivälissä ja Kalpa johtoasemaan 3-2 lukemi. Nyt on paikka
rauhoittaa pikkasia levittäviä syöttöjä se vaatii, ja tässä niitä nimenomaan tulee. Kymer antaa syötön viivalle, Gröndal, Texier, poikittain maalin eteen, ja mikä maali! Sieltä Tommi Jokinen pelaa loistavasti yhteen Texierin kanssa, ja peli on lukemissa 4-2. Klementti siihen viereen Texierille. Käyttö Gröndalilla viivassa, Tommi Jokinen loistoo, syöttö Ruutulle, Ruutu nappaa ja pistää tämän peli tasoihin. Näin se vain homma etenee, 22 sekuntia jää Piipposen kakkosta jäljelle Kropan takaa. Ja näin ollen Juhana Ahokin siinä on pikkaisen maskissa, eikä pysty tätä laukausta pysäyttämään. Näin Alexander Ruutu tasoittaa tämän kamppailun yhteen. Ja se on kuopiolaisittain myöskin henkisesti äärimmäisen tärkeä maali. Kiekko karkaa pikkaisen Texier Ruutuun ja loistoo paikkaa ja vielä Asplund tämän laukauksen blokkaa. Texier uudelleen kiekko ja nyt on liikaa tilaa ranskalaispelaajalla ja vielä kiekko jää sinne ja tyhjä maali. Ja Alexander Ruutu aivan huikeassa vireessä on Kalpa hyökkääjä. Ensimmäinen ottelu tällä kaudella ja Alexander Ruutu niittaa toisen maalinsa tälle iltaa. Ruutu pääsee naulaamaan kiekon käytännössä tyhjään maaliin ja kyllä on Jaakko Rissaselta aivan maailman luokan peli tässä. Ei lähde hutiloimaan kiekkoa kohti maalia, vaan syöttää siihen Ruutulle ja Ruutu pääsee aivan kenenkään estelemättä siirtämään kiekon tyhjään maaliin. Hyvää peliä on tämä kentällinen esittänyt. Rissanen laukoo, irtokiekko pelattavissa, Texier. Ja TPS-tä ykköskenttä vähän vaikeuksissa, kun Alexander Ruutu niittaa. Kalpa siirtyy 2-1 johtoon, kun Ruutu pistää kiekon sisään. Joten näin ne lukemat muuttuvat. Alexander Ruutu, kauden 3. ottelu ja 3. maali, joten Ruutulla kyllä väkevää menoa on ollut. Alkukausimme meni loukkaantuneiden kirjoissa ja nyt jo 3 maalia kasassa ja 3. ottelun ensimmäinen erä käynnissä. Rissasen viisikko tässä tilanteessa. Texier nappaa kiekon 3-2 vastaan, lähtee Kalpa hyökkäykseen. Gröndal on vieressä. Gröndal laukoo ja lukemat 3-1. Ari Gröndal iskee Kalpan 2 maalin karkumatkalle. Nopea pelikääntö 3-2 hyökkäys Texieriltä. Pieni siirto Gröndalille, jonka kauden 3. osuma on tosiasia. Erikoinen vempautus eteenpäin, sen jälkeen kiekko päätyy. Rissanen, Bernard tulee yllättäen sieltä maalin suuntaan ja tekee kyllä ja hankkii Ässille vaikeuksia. Nyt tekee kyllä Ässä-vahti arviointivirheen ja siitä Kalpa rokottaa. Tämä peli on 3-1 ja onko se sitten sinettiä vaille siinä Alexander Texier maalin tekijänä. Nuorukainen, joka hävisi toisessa erässä kuvasta tekee nyt sitten Kalpaan 3. täysosuman. Texier kauden 4. maali. Sankoin joukoin Tallinnaan, sinne on nimittäin erinomaisen paljon myyty jo lippuja ja vielä mahtuu kyytiin. Nyt tulee Kalpa ja siinä on kavennusmaali. Alexander Ruutu on keskustassa vapaana. Siihen tulee syöttö ja Kalpa ilmoittaa, että se haluaa olla tässä pelissä vielä mukana. Ja se maali tulee kyllä tärkeään paikkaan. Kääntö maalille ja siinä kiekko kulmaan. Vielä painetaan, kyllä Kalpa on ollut tämä viimeinen 4 minuuttia ilman maalivahtia on ollut huima, mutta ei tulosta. Leskinen laukoo kavennuksen. 5 sekuntia jää aikaa. Pelaajat katsovat sinne taululle, tietävät tilanteen, että todella tiukka paikka on tuosta tasoitus tehdä. Mutta kyllä tämä 4 minuuttia ilman maalivahtia on ollut sellaista rummutusta, että kyllähän tuo kavennus, kyllä se on ansaittu kuopiolaisittain. Salminen on siinä luukulla, mutta ei vaikeasta asennosta osu kiekkoon. Sitten on vähän Lyytisellä vaikeuksia. Jaakko Rissanen tulee, heittää läty takatolpille ja siellä on Alexander Texier. Ja Kalpa johtaa 1-0 kamppailua. 6.36 on pelattu ottelun toista erää, kun Rissanen antaa hienon lättysyötön ja siihen pistää lapaan väliin Alexander Texier ja Kalpa siirtyy vierasjohtoon. Leino vastaa Ruutu aloitukseen. Ja kiekko viivalle Birdside. Sen jälkeen Texier nousee ja maali! Rissanen pistää kiekon maaliin Texieriltä. Loistava haku tulee sinne maalin takaa. Tuolla paljon paikan päällä on Jaakko Rissanen, eli savolaisittain Rissasen juokko. Ja pistää kiekon maaliin ja lukemat tasoittuvat 2-2. Kovan lisän tuonut tämä herra HPK pelaamiseen.
Rissanen voittaa aloituksen, Lappalainen antaa siirron viereen, Texier tulee ja virittää maalin! Texier pyssyttää kiekon reppuun ja Kalpa tasoittaa matsin 3-3. Jälleen aloitustilanteen jälkeen toistamiseen tänään Kalpa onnistuu maalinteossa. Ja siihen tarvitaan mies Grenoblesta. Hän on Alexandre Texier. Tästä lähtee lyömään kiekkoa, päätyy, mutta Laatikainen pääsee kädellä katkaisemaan ruutu keskialueelta, kääntää ja uudestaan tulee alueelle sisään. Ampuu Reijolalta vähän nyt pomppii ja pomppii siten, että Rissanen tekee maalin. 4-3 johtoasemaan menee Kalpa. Pari pikamaalia tulee Kalpalta ja Kalpa menee ensimmäistä kertaa tässä ottelussa johtoasemaan, kun peliaika on jäljellä 7:40. Kerrankin saa kehua myöskin Ari Vallinen. Kiitos. Hyvää duunia. Pistää merkki tuonne vihkoon. Texiä ja Kalpan ylivoimaa. Luostarinen tulee, pelaa Kymerille paikan ja siitä Frank Kymer, joka myöskin edellisessä ottelussa täällä Tampereella oli erinomaisessa vireessä, pistää tämän ottelun ylivoimalla tasoihin. Siellä syötön mahdollisuutta viivaan, sinne kiekko myös napsattaa. Wilson loistava syöttö takatolpolle ja tämä peli on 1-1. Rissanen laittaa suoraan syötöstä kiekon maaliin. Nyt Rissanen on tehnyt tämän kauden aikana 3 ylivoimalla. Ja tämä tosiaan tuli tasakentällisin Ryan Wilsonille sekä Alexandre Texierille. Ja näin homma lähtee pyörimään vielä viimeisellä sekunneilla. Kalpan ylivoimasta puolen vaihto. Joni Ikonen lataa maalin! Ikonen iskee toisessa peräkkäisessä ottelussa kiekon reppuun. Ja juuri samalla hetkellä kun Jukurit tulee tasalukyiseksi, Kalpa tasoittaa matsin 2-2. Joni Ikonen tällä kertaa ylivoimamaalin tekijänä Kalpasta, eli tänään Kalpa on käyttänyt Otto Leskinen kiekko viereen ja sitten Ikonen lähtee rakentamaan, pistää puolen vaihdon, Texier ampuu, Rajanimi palukiekko maali! Kalpa tasoittaa 3-3, Joni Ikonen iskee palukiekko reppuun, minuutti 52 jää jäljelle kolmatta erää, ylivoimalla pääsee iskemään Joni Ikonen illan toisen osumansa. 2 päivää 3 maalia mättää Joni Ikonen ja tulee ryminällä liigakarkeloihin tälle kaudelle mukaan. 3+0 lukee papereissa Joni Ikosella ja pelejä alla. Mutta on tänään ampunut vähän hehtaaripyssyllä aiemmissakin tilanteissa. Jälleen ohi maalista. Sitten Difasio toiseen suuntaan. Kalpa ja Leskinen katkaisemassa ja Kalpan ylivoimahyökkäys 3 yhtä vastaan. Puolenvaihto Rissanen vielä puolenvaihto ja Kalpa nautiskelee 2-2. Texier pistää kiekon reppuun. Siinä melkoista sausta puolelta toiselle Kalpalta. Kiekko reppuun ja peli tasoittuu 2-2, kun 12:51 on jäljellä kolmatta erää. Leskiselle kiekkoa viivalle. Sitten ranskalainen lähettää maalin! Texier ampuu 3-1 pelin ja 13:45 on kolmatta erää jäljellä. Texier ampuu ja pitkästä aikaa kiekko on mennyt vaasalaismaaliin. Nimittäin Ilves teki viime pelin alkupuolella maalin ja sen jälkeen pitkää pätkää on nollilla pitänyt Sport, mutta nyt ampuu Alexandre Texier kiekon reppuun. Tästä siirto viereen maskeosastoon edessä, sen tekee talonmies Pikkarainen maali edustalla ja Texier tykittää kiekon vasempaan yläpesään ja sieltä Kalpa nousee 3-1 ja tekee vielä tästä peliin. Yli 2 erää. Kalpa on ilman maaleja. Texier, hyvä ohjausmaalin edustalta ja Jaakko Rissanen tasoittaa ottelun. Etukulmasta Rissanen laittaa kiekon sisään ja näin Alexander Texier, kuten myös Jaakko Rissanen, jaettuja 29 piste kasasta. Wilson, Texier ja siitä Rissasen ohjaus etukulmasta sisään. Näin ovat puntit tasan. Maalintekoaika 47-13 ja Jaakko Rissanen pääsee tuulettamaan. Vielä Kalpa poikittaa syötölle tilaa. Fairchild viivan kautta. Texier, Leskinen volelaukaus, sen jälkeen lähtee kuki ja kiekko menee sisään. Kalpa kaventaa 2-3. Heiskan purku, se ei onnistu. Onnekkaasti kiekko Texierille. 56 sekuntia vielä jäljellä, kun Texier paukuttaa sieltä P-pisteen kaaren tuntumasta ja paukuttaa tämän pelin 5-2. Ranskalainen jatkaa nyt sitten 9 pelin pisteputkessa. Ja vahvaa pisteputkia jatkaa nuori ranskalainen. Peli on 5-2 ja Kalpa on nyt sitten 3 maalin päässä. Napakka rannelaukaus lähtee Texieriltä ja kyllä komeasti uppoaa tuona aivan mummolan vintille.
Pitkä pyöritys Kalpan ylivoimasta. Texier vaihtaa puoleen. Texier lipuu aina maalin taakse ja sitten on Gröndal ja ampuu maalin. 3-3 tasoitus tulee Kalpan ylivoimalla. Texier pitkä oma show ja maalin takaa ja Gröndal noussut ja mättää sydämessä kyllyydestä. Ja tästä saadaan yksi teeman mukainen maalintekijä, eli harvinaisempi maalintekijä. Lisää 5. maali tälle kaudelle syntyy Ari Gröndalille tätä kautta. Kotla kestää molemmat, ei sentään 3. yritystä. Siinä Vadim Pereskokov näyttää taitoja ja käyttää maalin takarautaa hyväkseen. Tulee maalintekotilanteeseen ja yrittää kahdesti, mutta Kotla kestää. Kalpa maalista ja sitten Rissanen antaa ja siinä on seuraava paikka. Sen ottaa Rajaniemi, ei ota enää kiinni. Ruuttu lyö kiekko maaliin ja 3-0. Sieltä kiekko maaliin. Tietenkin sellainen yllätyskortti on, että Bäckström ei ole kun nuo 2 torjuntaa saanut ja nekin kauko kuteen. Ja tähän pääsee Texier ottamaan kiekon ja kiertää ja maaliin menee. Sieltä nousee tähän otteluun mukaan Kalpa. Texier pääsee iskemään kiekkoon kiinni ja sitten lähtee Vikkelän ranskalainen liikkeelle ja vaihtaa lukemat 1-2 ja kauden 10. maali syntyy Texierille tästä. Hänelläkin pikkasen rikkona Texierille. Jalalla kiekon ottaa ranskalainen haltuun ja pistää ylivoiman jauhamaan. Leskinen ja sitten ampuu Texier maaliin. Texier näyttää nyt sitä meininkiä tästä ylivoimasta. Ja sieltä hyvä kuti perään lähtee ja ylivoimamaali, toinen sellainen Kalpalle tähän otteluun ja 2-1 lukemista on Kalpaa. Kaukoetäisyydeltä pääsee Texier tämän kurin täräyttämään KK reppuun. On se hyvä kuti yläpesään ja näin Kalpa pääsee kun pääsee. Klemetti, Leskinen viivalta, kultakypärä Texier. Nopeasti on kyllä mylly saanut jauhamaan ylivoimillaan Kalpa. Texier lataa maalin. Ranskalainen ampuu sieltä B-pisteen yläkaaren takaa ja ampuu kiekon verkkoon. Ja Kalpa tulee 2 maalin takaa jo asemasta tasatilanteeseen tässä matsissa. Alexandre Texier, nuori lupaava ranskalainen tällä kertaa kurittaa kiekon maaliin. Pienen kylän kasvattaja sieltä Kanadasta ja kuten Pikkarainenkin. Kalpa YV pyörii ja siinä on paikka ja siinä on maali. Eetu Luostarinen pistää kiekon reppuun. 3-2 lukemat jatkoajalla muuttuvat siitä taululle ja Kalpa ottaa. Eetu Luostarinen, sitten Texier ja viivalta ja sieltä ranneitto ja paluukiekko ja siellä on kiekko maalissa. Nuori Aleksi Klemetti pystyy pistämään kiekon ylivoimalla sisään. Tästä näemme tilanteen vielä uudestaan Leskisen ranneheitto viivalle. Viivalta tulee ja sitten tulee ihan perinteinen paluukiekkopaikka ja Klemetti oli siellä jo muutakin isossa roolissa pyörittämässä Kalpan ylivoimaa, joten näin vierailijan-joukkue Kalpa pääsee hankkiutumaan heti erikoistilanteella pelin alkupuolella. 6-5 vastaan. Luostarinen, Texier ja pitkä puolenvaihto kuti ja maali. Lasse Lappalainen pitkästä aikaa tällä kaudella on Kalpassa kasvattajaseurassa ja Texierille piste numero 39 tulee tästä syöttöpisteen myötä ja puolustaja Lasse Lappalainen maalintekijä. Pitkä puolenvaihto. Painetta iskee Kärpät ja Ohtamaa. Ja sieltä pääsee Pikkarainen, sitten on Texierin paikka ja maali! Ja näin Texier rikkoo kuin rikkoo tuon 40 pisteen rajapyykin. Täysin yksin pääsee sieltä tuon kulmasta Kalpan kaivamaan kiekon jälkeen. Yrittämään maali edustalta Ilkka Pikkarainen saa syöttöpisteen ja Justus Annunen jätetään. Hyökkäys pyöryy, Heponiemi heittää ja kulmasta yrittää kupari, mutta ei saa ratkaisua ja sitten mennään jo toiseen suuntaan. Texier kuljettaa 2-1 Kalpalle ja sieltä ampuu Alexandre Texier Kalpan kauden päätökseen. Tässä vielä tämä Kärppien 3-1 vastaan hyökkäys. Kuparin lehaku ja siitä kääntyy Kalpan 2-1. Ja Texier lataa kiekko sisään ohi just vastaan.